Mikä oikein on Lirone? Lirone tai Lirone Campani, kun sitä myös kutsutaan, on Italiassa 1400-1500-luvulla kehittynyt Lira-soitinperheen bassojäsen. Siinä on suuri määrä kieliä ja mallista riippuen niitä on jopa 16. Tässä yksilössä on niitä 14 ja soittimen on rakentanut saksalainen Henner Hardens. Lironen nerokkaan viritysjärjestelmän ansiosta suurin osa peruskolmisoinnuista, niiden käännöksistä sekä erilaiset pidätykset ovat mahdollisia. Kielet järjestäytyvät re-entrant-tavalla, kuten esimerkiksi luutuissa. Kielet menevät ylös-alas, kvarteissa alas ja kvinteissä ylös. Suurien sointujen soittaminen on mahdollista Lironen lattean, lähes tasaisen tallan ansiosta ja jopa viisiäänset soitnut ovat helposti toteutettavissa. Lironea käytetään nykyään usein 1600-luvun alun musiikissa, kuten Monteverdin, Cavalierin ja Caccinin ja muiden aikalaisten sävellyksissä. Erityisesti Lirone on kotonaan varhaisten oopperoiden, oratorioiden ja lamentojen parissa. Lironen käyttö tuo lisää sointivärejä tavanomaiseen kontinuorytmään ja se kommentoi usein henkilöitä, tunnelmia tai muuten vie tarinaa eteen. Lirone on siitä harvinainen jousisoitin, koska sillä on mahdollista tuottaa urkumaista, pitkää sointumattoa. Sitä voisikin kuvailla kampakonsertiksi, kun se soittaa.